Mercedes on Frankfurtissa liikkeellä varsin futuristisella konseptilla IAA. Mistä on kyse? No se on semmoinen digitaalitekniikalla suunniteltu kulma 10 kuukaudessa tämä konsepti, jonka olennaisin juttu on se, että siinä on tietenkin tämän päivän tärkein tavoite on säästää bensaa, säästää luontoa. Niin kun auto alkaa kulkea kovempaa, niin se muoto muuttuu ja sitten tulee aerodynaamisempi, jolloin se vie vähemmän polttoainetta. Okei, mielenkiintoista, mutta mikä on tosi mielenkiintoista, on se, että jopa moottoreista puhutaan, vaikka tämä on ihan tämmöinen niin kuin leikkihahmo teema vielä. Kyllä, mä luntaan, että sanon väärin, niin siinä on bensiinikäyttöinen pistokehybriditekniikka ja 279 hevosvoimaa. Mm. Ja pelkällä sähköllä päästään parhaimmillaan 66 kilsaa. Okei. Max Lange on Mercedesen osastolla Frankfurtissa. Tervetuloa. Nyt ollaan Mercedesen standilla ja tässä on heidän uutuudet esillä tässä mun taustalla. Kovin uutuus on nyt tämmöinen konseptiauto nimeltään IAA, joka on pistokehybridi, mutta sen juju on itse asiassa siinä, että sen ilmanvastuskerroin on alhaisin, mitä on koskaan missään autossa oikeastaan ollutkaan. Että se on hyvin sulavan ja linjakkaan näköinen auto ja sen tämä CD-arvo on vain 0,19. Se erikoisuus on semmoinen, että siis se osaa muuttaa muotoansa, kun ylitetään yli 80 vauhti, niin siihen syntyy semmoisia erilaisia siivekkeitä ja se sulkee erilaisia räppänöitä, jotta se ilmanvastus pienenisi erityisesti. Ja siinä vähän lupailtiin, Mersu lupasi, että tulevaisuuden Mersut voisi vähän muistuttaa jopa sitä autoa, miltä se nyt näyttää. Ja ohjaamosta vähän kuulin huhuja myös, että tulevan E-sarjan Mersun ohjaama voisi olla sen näköinen, mitä tämä konseptisisuus näyttää. Sitten toinen Mersun uutuus, mitä kannattaa huomioida, on toi C-sarjan coupe, jonka varsinkin toi AMG-mallinen on aivan omasta mielestäni huikean nätti auto. Ja tähän loppuu vielä Mercedes IAA. Mikä ihmeen nimi tämä on? Tämä on sisäpiirin juttu, että katsotaan, riittäisi mun saksan kielen taito, mutta tämähän on tämä Frankfurtin autonäyttelyn nimi on IAA, Internationale Auto Ausstellung. Ja sitten tämä heidän konseptinsa on, se on sitten sama lyhenne, mutta se on Intelligent Aerodynamic Automobile. Et se on niin kuin ne leikittelee tällä IAA-sanalla ja se varmaan puhuttelee saksankielistä yleisöä. Ja sun kielitaito hyvin? Aika hyvin.